sä nähdä se tupinne? Onko väärä ääni? On. Haluatko sä nähdä se tupinne? Okei. Haluatko sä nähdä se tupinne? Nyt esitellään setuppi. Tervetuloa mukaan tämänkertaiseen videoon. Tänään mä esittelen mun setuppia, johon on tullut nyt pientä päivitystä. Tai no pientä ja pientä, vähän suurempaakin päivitystä edellisestä. Ja tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jimsin kanssa. Nyt mennään tsekkaamaan, mitä tuotteita mut löytyy. No niin, ruvetaan käymään tätä setuppia läpi. Ensimmäisenä kaikista tärkein, eli kone HP Omeni, löytyy muun muassa näyttis RTX 3070, prossuna Intel i7 11700F, ramia on 16 gigaa, niin pystyy sitten pelailemaan. Onpa vaikeita sanoja nämä kaikki, mutta onneksi se onnistuu vielä. Ja niin kuin näette, niin mun setupin teemavärihän on musta, muun muassa Arotsi Arena Gaming, tää pöytä ja kaikki muukin tässä on aika lailla tätä mustaa, niin mä tykkään siitä. Pistä sä kommentteihin, että mikä sun mielestä on paras väri setupille. Ja kuulokkeet samat vanhat luotettavat HyperX Cloud Alphat. Nää on hyvät. Sitten löytyy HyperX:n perheestä lisää, eli Alloy FPS RGB-näppäimistö. Sitten löytyy mikrofonina Quadcast S, eli HyperX on aika jees. Siitä tykkään tosi paljon. Mut sitten täällä Endgame Gearin XM1 RGB hiiri, Jimsiltä saatu. Kansi Jimsiltä käyttää hommaamassa. Erittäin hyvä hiiri. Tykkään käyttää tätä nyt tosi paljon. Hyvä tuntuma tähän hiireen. Ja kaksi näyttöä löytyy, niin kuin hyvin huomaatte. Ne on laitettu tämmöisellä varrella. Tääkin on Jimsiltä saatu. Kakkosnäyttönä mulla on Acer Predatorin 27-tuumainen 144Hz näyttö. Tää on toiminut hyvin. Tää oli mulla aiemmin päänäyttönä, mutta nyt Jimsiltä saatu uusi päänäyttö. 27 tuumaa kans tää, Acer Nitro, 144Hz, pystyy kellottaa 170, se pitäis mun vielä tehdä. Tää on kurveli, mä tykkään siitä, että se vähän kääntyy tänne, reunat tosta, on tosi hyvä. Mä suosittelen tätä teille ehdottomasti, jos uutta näyttöä tarvitset. Niin joo, me kuvattiin tätä. No, oi vitsi, kun on kirkasta. Mut niinhän se pitää ollakin silloin, jos striimaa tai tekee videoita. Tää on nyt kans Jimsiltä saatu mun uusi striimivalo Elgato Keylightti. Tää on tosi hyvä, suosittelen tätä kans kaikille, jos striimailet tai teet videoita. Tai muuten vaan, pysyy vähän hereillä. Sitten toinen striimivalo Streamplifylta. Tää on nyt ihan uusi merkki kokonaisuudessaan. Tää on tosi hyvä ringlightti. Tässä pystyy säätää tätä värimaailmaa tavallaan, että onko se sit kauhean vaalea, onko se vähän lämpimämpi se sävy siinä. Tästä pystyy suoraan säätämään näitä. Tää on mun mielestä tosi hyvä ja kätevä, oon tykännyt. Ja tähän löytyy nyt kaukosäädin. Se on mulla jossain, pitää laittaa patterit siihen, niin sit voi tosta kun istuskelee, niin säätää sitä valoa. Mut suosittelen näitä kyllä kans ehdottomasti. Ja kamerana mulla on Logitech Brio 4K Stream Edition. Tää toimii erittäin hyvin striimaushommissa. Ja sitten pitäähän sitä olla hyvä pelituoli, HyperX:n pelituoli. Tässä on muutama tunti nyt vietetty. Ja muutama tunti tullaan jatkossa myös viettämään. Hyvä pelituoli kannattaa olla ergonomian kannalta. Ei tuu niskas kipeäksi. No, on se mulla aika kipeä kyllä muutenkin silloin tällöin, koska mä oon vanha. Tää on nyt ystäväni Sampa paikalla. Sanohan Sampa moi kaikille. Moi kaikille. Tossa. No niin, niin nyt anna arvio reitti, että mikä on sun mielestä arvosana mun setupille. Kyllä täytyy sanoa positiivinen yllätys, hienompi mitä luulin ja 5x5. Eli Jimsilt kannattaa ostaa tuotteita. Ehdottomasti, todella kovaa kamaa. Ja laita sä kommenteissa, että minkä arvosanan sä annat mun setupille. Kannattaa laittaa 10, sit mä ehkä vastaan sulle. Tai siis, kannattaa laittaa arvosanaksi 5x5, niin sitten ehkä vastaan sun kommenttiin. Sit saatat päästä sun kommentilla myös mukaan seuraavalle videolle, who knows. Eli hei, muistakaa sitten, että tässä videon alla on linkki, minkä kautta sä pääset tilaamaan kaikki samat tuotteet tai jonkun niistä tuotteista, minkä mä oon nyt tähän mun setupiin hommannut, jos haluat. Ja pelaamisen lomassahan pitää aina syödä kaikkea tosi terveellistä tai vähemmän terveellistä. Pientä niin nyt testataan tähän väliin Brain Blastersit. Ootsä Sampa syönyt ennen Brain Blastersia? En oo ikinä aikaisemmin. Okei, nyt testataan. Mulla on täällä Orange Flavori, mikä sulla? Mulla on Brain Burneri. No mut tarkoittaa sitä, että aivoja polttaa ihan ja...
ihan suht tiukkaa kamaa. Aika tuhti ensipurassa täytyy sanoa. Heti tulee sellainen niin pieni polte suuhun ainakin itsellään. Kerro kommenteissa, oot sä vetänyt Brain Blastersia ja mikä on sun lempimaku? Pistetään Warzone päälle ja nyt ruvetaan pelailemaan, niin sä voitkin itse asiassa lähteä kotiin. No, sä oot vieläkin siinä. No Samppa, mitä säkin teet täällä? Mä rupean pelaamaan. Ei mitään, peli ilo. Kiitos, moi. No moi. Ei kun älä meekään, hei. No nyt se lähti jo. Mä olisin tarvinnut peliseuraa. No, pelataan sit yksin. No niin, nyt niinku huomaatte, niin portti on täällä käynnissä. Ollaan kohta bussista hyppäämässä pois. Heti kun se vaan ottaa mut kyytiinsä. Mut niin mä tykkään tosi paljon tästä näytöstä silleen, että tulee just toi kaarevuus vähän tossa. Tuntuu, että saisit enemmän siellä pelin sisällä. Pitäisit mennä tänään muuten ajois nukkumaan, ettei mene liian myöhään tää pelaaminen. Muistakaa teki. Katsotaan, onko täällä vihu lähellä. Kuuluu ääni jossain. Where are you guys? Ja hiiri toimii erittäin hyvin tässä hommassa. Tällä on hyvä edittää. Esimerkiksi jos pelaa Forttiin, niin toimii erittäin hyvin. Tai jotain muuta peliä, mitä nyt ikinä sitten pelaakaan. Katain minee. Siinä ei kyllä paljon samalla tavalla tarvitse. Ui, ja heti tulee kaveria vastaan. Eihän tässä ole mitään järkeä. Noni, kuolin. Ja sit seuraavaks vähän setuppi montage. Hei, muista kommentoida tohon alle, että mitä sun setupista löytyy. Musta olisi kiva tietää, mitä kaikkea teillä on teidän setupeissa. Ja tosiaan, jos mietitte sitä, että miten mulla on näin siistiä täällä, nyt mä tietysti oon siivonnut ennen tätä, ja miten piuhat on täältä laitettu, niin kaikki johdot on vetänyt täältä pöydän reijistä tänne alle, ja täällähän löytyy tämmönen verkko, millä pystyy ne tohon laittamaan, ja sitten tuolta takaa saa ne tolleen siististi tohon piiloon. Ja nyt mä näen, että tässä meni vihu lähellä. Se ei huomannut mua heti. Mulla ei ole edes kuulokkeet. Noni, jää nyt. Ei! Kuole! Se on ihan lovi. Mä en kuule mitään. Apua, apua! Ei! Näin siinä käy, kun meet kesken peli. Hei, kiitos sulle paljon videon katsomisesta. Toivottavasti tykkäsit videosta. Jos tykkäsit, niin muista tilata mun kanava. Iso kiitos Jimsille näistä kaikista tuotteista, mitä mä heiltä sain. Muista käydä tsekkaamassa tosiaan tosta linkistä, mikä tulee tähän videon kuvaukseen, että mitä tuotteita multa nyt löytyy. Voit käydä ostamassa sieltä itelle sitten nämä samat tuotteet. Nyt ei muuta kuin moikka. Mä rupean tästä pelailemaan.